Tee joku pelivideo. No niin, otin tämmöisen pelin kuin 2048 eli 2048 ja tässähän siis on tarkoituksena saada semmoinen palikka tähän peliin, jonka arvo on 2048 ja tämä aina tuplaantuu tässä kun näitä läiskii samanlaisia palikoita yhteen. Oikein hyvää tämmöistä lomatekemistä. Tässähän voi vähän niinku sokkonakin näitä läiskiä. Kysyn, niin Tuomas vastaa. En osaa olla kesälomalla, haluun jo kouluun. Jos lomailu alkaa kyllästyttää, niin voit opetella vaikka sanaluokkarekeen sanat ulkoa. Se on vähän niinku lunttais kokeeseen etukäteen. Onko peruna hyvää? Okei, toi on tosi outo kysymys. Onko pekoni hyvää? Peruna ja pekoni ovat molemmat hyviä. Suosittelen kuitenkin syömään lautasmallin mukaisesti myös kasviksia. Näkyykö sin ei huolen häivää Spotify? Biisit ei tällä hetkellä ole ainakaan vielä Spotifyssa, ihan vaan johtuen siitä, että YouTube on aika paljon helpompi alusta julkaista itse. Mutta ehkä joku päivä. Kysymys. Kuinka kauan käytät yleensä musiikkivideoiden editoimiseen ja mitä ohjelmaa käytät siihen? Riippuu ihan täysin videosta. Yleensä käytän Applen mukana tulevaa eMovieta, mutta muitakin ohjelmia aina silloin tällöin tarvii. Kysymys. Mikä on pisin aika, jota olet käyttänyt johonkin biisiin tai musiikkivideoon? No niin kuin edellisessä videossa taisin sanoakin, niin mä teen biisejä vähän sillai pikkuhiljaa monena päivänä monesti, että se on vaikea laskea. Tällä kanavalla julkaisusta videoista pisin aika meni pilkkukalypsoon, koska siinä on aika paljon kaikkia yksityiskohtia. Mutta senkin homman mä jo etukäteen jaoin monelle päivälle, mä tiesin, että siinä kestää, niin enpä ottanut aikaa. Mikä oli nuoruudessa sun inhokkiaine? Varsinaista inhokkiainetta mulla ei kyllä oikein ollut. Ehkä tietyt jutut historiassa ja maantiedossa oli semmosia, mitkä ei silloin niin koskettanut eikä kiinnostanut, mutta nykyään tykkään kyllä maantiedosta ja historiasta oikeinkin paljon. Minkä ikäisenä aloit soittaa ja mitä? No tähänkin on hirveän vaikea vastata, koska mä en ole ikinä käynyt varsinaisesti missään soittotunneilla sillä lailla, niin kuin monet käy musiikkiopistossa tai jossain soiton opettajalla, että mä oon ihan alkuun varsinkin kotona netistä opetellut ja kysellyt paljon ja ylipäänsä soittanut paljon. Kotona oli sähköurut ja sitten äidin vanha kitara, jolla soittelin aluksi ja sitten ensimmäinen soitin, minkä mä itse ostin, oli sähkökitara. Ja siitä sitten soittimien määrä lisääntyi, kun vuosia tuli lisää. Ehkä kutosluokalla aloin enemmän soittaa sitä kitaraa. Ja soittamisen opetteluhan ei ole missään vaiheessa loppunut. Mä esimerkiksi muutama vuosi sitten ostin haitarin ja mä oon sitä nyt harjoitellut tässä muutaman vuoden. Ja nyt pohdin, että minkä soittimesta seuraavaksi ostaisi. Mikä on sinun omista biiseistäsi oma suosikki? Parhaillaan työn alla olevat biisit on usein semmosia, että niistä tykkää. Sitten kun niitä tekovaiheessa kuuntelee hirveän paljon, niin voi olla, että sitten niin vähän kyllästyy ja niistä ei sitten enää tykkääkään, niin kun ne pitäisi julkaista. Näin käy aika useasti, mutta esimerkiksi toi Näkemiin on sellainen biisi, mistä tykkään kyllä vieläkin. On mennyt vuosi taas, koulun ovi suljetaan. Nyt eri teitä kuljetaan, eikä palata vanhaan voi. Ja kesän jälkeen teen uuden koulun alatte, saa muistot mukaan matkalle, sen mitä elämä meille toi. Siitä voi sitten sydämiin jäi kaikki ne hetket yhdessä kun kuljettiin. Toivotan näin jälkeen tän retken teille näkemiin.